Jyväskylässä joskus 5-vuotiaana varmaan ulkojäällä. Isä ja sitten valmentajana oli A-junnuissa sellainen kuin Mika Paananen, niin hän. Kyllä varmasti Mestiksen mestaruus 2014 KK:ssa. Severi Kuntsi. Tehdään Frankin lättysyötöstä ylivoimalla tällä kaudella mestaruus voittomaali. Mä käyn koulussa CV Kuntsin kanssa ja sitten eipä nyt oikeastaan sen kummempaa. Varmaan kiekon kanssa touhuminen ja joo. Sanaa jahdissa mä oon tosi kova. Mä aloitin taas sen pelaamisen uudestaan. Aamujäällä ollaan melkein joka kerta ja sitten vähän lounasta tässä muuta. Mä käyn päiväunilla ja sit välillä tuolla kahvipuusta hakemassa yhden kanapatongin. Mä ottaisin Samu Markkulan tatuoinnit ja joo, siitä, että nostellaan keväällä kannua.